Hannu Jartikka TPS. Ei tää on nyt niin vakavaa, tää on vaan jääkiekkoa. Torstai 26. helmikuuta vuonna 2009. Oulun Kärpät valmistautui vierasotteluun Espoossa. Ensin lennettiin etelään, sitten jatkettiin bussikyydillä pelipaikalle. Ottelu oli tärkeä, sillä Kärpät kävi runkosarjan loppumetreillä kovaa kamppailua kotiedusta pudotuspeleihin. Joukkuetta koettelivat kuitenkin loukkaantumiset, yhtenä niistä tuli kuuma tähtisentteri Daniel Korsa. Tiukassa paikassa tehtiin rohkea päätös, jota jotkut Oulussa olivat kuitenkin osanneet odottaa jo pitkään. Kun kokoonpanot julkistettiin, Kärppien ykkösketjuun oli merkitty Vesa Viitakoski, Jonas Andersson ja keskushyökkääjä Mikael Granlund. Ottelu olisi superlupauksen ensimmäinen SM-liigassa ja tapahtuisi vieläpä hänen syntymäpäivänään. Sitä ennen piti vain hoitaa pari muodollisuutta. Granlundilla oli juniorisopimus, mutta pelikelpoisuus SM-liigassa vaati erillisen rekisteröinti- ja vakuutussopimuksen. Sen allekirjoitti Kärppien edustaja ja sitten Granlund itse. Sen jälkeen lähdettiin kovalla kiireellä matkaan kohti Espoota. Siinä kohtaa Kärpät oli tehnyt kohtalokkaan virheen, josta tuli vain viikkoa myöhemmin suomalaisen jääkiekon kuumin puheenaihe. Ensimmäiset päivät näyttivät menevän hienosti. Kärpät hävisi Bluesille jatkoajalla, mutta Granlund pelasi yli 15 minuuttia kunniakkaasti, sai myös ylivoima-aikaa, laukoi 2 kertaa ja kävi lähellä maalin tekoa. Pari päivää myöhemmin hän pelasi myös kotiyleisön edessä, kun vastassa oli Ilves ja Kärpät voitti. Ykkössentteri Korso palasi kokoonpanoon, joten Granlund siirtyi hänen laitahyökkääjäkseen, pelasi noin 11 minuuttia ja muun muassa laukoi tolppaan. Näin Granlund oli antanut ensimmäiset väläyksensä osaamisestaan Kärppien liigajoukkueessa. Tämän piti olla vasta alkua kirkkaalle tulevaisuudelle, mutta pian alkoi vaikuttaa siltä, että Kärppien paidassa häntä ei tultaisi näkemään enää ikinä. Granlund oli jotain, mitä suomalaisesta jääkiekosta oli puuttunut monen vuoden ajan. Todellinen huippulupaus, jota hehkutettiin myös Pohjois-Amerikassa. 1,5 vuotta ennen NHL-varausta hänet arvioitiin ikäluokkansa 6. parhaaksi pelaajaksi koko maailmassa. Oulun seudulla sisäpiirissä häntä oli hehkutettu pitkään. Jo marraskuussa 2005, kun Granlund oli vasta täyttänyt 13 vuotta ja dominoi 3 vuotta vanhempien joukossa, häntä kuvailtiin Pohjois-Suomen lahjakkaimmaksi junioriksi sitten Reijo Ruotsalaisen. Ruotsalaisen paita roikkuu Raksilan hallin katossa ja 7 NHL-kauden aikana hän voitti Stanley Cupin 2. Granlundin nimi ei vielä ollut monellekaan tuttu, mutta hänen taitojaan oli nähty jo maailmallakin kiertäneessä videossa näppärästä maalista Kärppien C-nuorissa. Liigadebyyttinsä aikaan Granlund oli tehnyt A-nuorten SM-liigassa 21 maalia ja 57 tehopistettä ja oli sarjan pistepörssissä toisena. 16-vuotias pelasi alle 20-vuotiaille tarkoitetussa sarjassa reilusti yli piste per peli tahtiin. Hänet oli myös nähty jo alle 20-vuotiaiden maajoukkueen mukana MM-kisoissa, missä hän teki tehot 2+1. Granlund pelasi selkeästi alaikäisenä B-nuorten SM-sarjassa ja voitti siinä ohessa C-nuorten Suomen mestaruuden. Hän päätti peruskoulun yli 9 keskiarvolla ennen kuin jatkoi urheilulukioon ja vaikutti muutenkin fiksun nuoren urheilijan mallikappaleelta. Sisäpiirissä liikkui kuitenkin epämääräisiä huhuja sopimustilanteesta. Ne eivät myöskään olleet perättömiä, sillä Granlundia oli tarjottu muualle jo ennen ensimmäistäkään SM-liigan ottelua. Selvää oli, että kaikkia kiinnosti, mutta huhuissa pyörivät erityisesti pääkaupunkiseudun liigajoukkueet eli Espoo Blues, Helsingin Jokerit ja Helsingin IFK. Osa soppaa oli myös se, että Granlundeja oli 2, ja jonkinlaisena toiveena oli, että Mikael ja vuotta nuorempi Markus Granlund pelasivat samassa joukkueessa. Granlund ja Kärpät olivat tehneet ensimmäisen sopimuksen vuonna 2007, kun Granlund oli 14-vuotias. Kestoksi sovittiin 4 vuotta.
Sopimukseen ei ollut kirjattu erikseen juuri muuta kuin varustepalkka. Kärpät kyllä hoitaisi kuukausimaksut ja kausimaksut sekä 6 komposiittimailaa ja luistimet jokaiselle kaudelle ja muut perusvarusteet tarpeen mukaan. Allekirjoittajana oli Granlundin lisäksi hänen isänsä Vesa. Maaliskuun 2. päivänä oululaislehti Kaleva uutisoi, että Granlund pelasi seuraavana päivänä taas SM-liigaa HPK:ta vastaan uransa 3. liigaottelun. Silloin uutispommi alkoi paukkua julkisesti, kun ensin Granlund otettiin pois kokoonpanosta viime hetkillä. Kärppien päävalmentaja paljasti, että joku oli kieltänyt Granlundia pelaamasta. Lehdistötilaisuudessa puhuttiin sopimusteknisistä asioista. Kärppien joukkueen johtaja oli saanut sähköpostin, jossa ilmoitettiin, että Granlund ei ole tulossa. Sitten vyyhti alkoi paisua. Granlundin agentti Ilkka Larva oli ilmoittanut, ettei Granlund osallistu enää lainkaan Kärppien SM-liigaotteluihin ja että kaikki Granlundin sopimukset oli irtisanottu. Hänen mukaansa SM-liigaa varten tehty vakuutussopimus oli jotenkin mystisesti muutettu pelaajasopimukseksi täytenä yllätyksenä sekä agentille että Granlundin vanhemmille. Granlundin leiri syytti Kärppiä suoraan vilpistä ja sopimusten muuttamisesta jälkikäteen. Kun Granlund oli allekirjoittanut pakolliset sopimukset ennen liigadebyyttiään, sopimuksen kesto oli jätetty avoimeksi. Larvan mukaan Kärpät oli jälkikäteen kirjannut sopimusten kestoksi 2 vuotta. Meille olisi ollut ok, että poika olisi pelannut loppukauden ilmaiseksi, mutta päivämäärien muuttelemista emme hyväksy. Larva sanoi Helsingin Sanomien mukaan. Osapuolet olivat samaa mieltä siitä, että Granlund ja Kärpät olivat tehneet jonkin sopimuksen vuonna 2007. Kokonaan uudesta liigasopimuksesta oli myös käyty jonkinlaisia neuvotteluja ja Kärpät myönsi, että Granlundin palkkaa pitäisi kyllä korjata ylöspäin kuvastamaan hänen lahjakkuuttaan ja arvoaan. Kärppien mukaan agentti oli kuitenkin kieltäytynyt neuvottelemasta, mutta seuran mielestä hänellä oli edelleen voimassa oleva sopimus. Agentti puolestaan huomautti, että pelkällä juniorisopimuksella ei saisi pelata SM-liigassa. Kärppien toimitusjohtaja Juha Junnoa pommitettiin kysymyksillä ja rivien välistä pystyi lukemaan, että jokin oli mennyt pieleen. Joukkueen johtaja kävi hakemassa Granlundin nimen papereihin aamutreenien jälkeen. Granlundilla oli kova kiire lentokoneeseen, joten kaikkia kohtia ei ehditty täyttää. Me täydennettiin toimistolla ennen lähettämistä liigalle, Junno sanoi. Sotkun syntyä auttoi se, että kun Granlund teki surullisen kuuluisaksi muuttuneen sopimuksen sekä liigadebyytin, sekä toimitusjohtaja että urheilutoimenjohtaja olivat pelaajatarkkailumatkalla Tsekissä. Kiistan ollessa kuumimmillaan osapuolet latelivat toisiaan kohtaan kovia syytöksiä ja Granlund oli välissä pelkkä telinappula. Perjantaina 6. maaliskuuta agentti Larva matkusti yhtiökumppaninsa kanssa Ouluun neuvottelemaan Kärppien urheilutoimenjohtaja Ari Hillin, Kärpät Oyn hallituksen puheenjohtaja Seppo Arposen sekä Granlundin isä Vesan kanssa. Tulos ei ollut se, mitä ainakaan sopimusneuvotteluista haaveillut Kärpät toivoi. IFK:n tiedote tuli maanantaina 3 päivää tapaamisen jälkeen. IFK:n mukaan mahdollisuus sopimuksen tekemiseen oli ilmennyt viikonlopun aikana. Granlund sanoi tehneensä päätöksen sunnuntaina ja ilmoitti, että joukkueen vaihtoehtoja oli kyllä useita, mutta vanhassa seurassaan hän ei voinut jatkaa luottamuspulan takia. Kärpät oli pyytänyt julkisesti anteeksi menettelytapavirhettä, mutta se ei lämmittänyt välejä. Jatkoajan mukaan asia oli Kärpille valtava imagotappio, joka herätti kannattajissa jopa inhoa seuran johtoa kohtaan. Siltä se myös vaikutti, sillä IFK:n tiedotteen jälkeen Kärpät kovensi omia otteitaan ja muun muassa lyttäsi jälleen Granlundin agentin. Oululaisseura yritti kynsin ja hampain pitää kiinni jopa kaikkien aikojen lahjakkuudestaan. Onhan tämä meille kova paikka. Suunnitelmissa oli tarjota Granlundille nuoresta iästä huolimatta isoa roolia ja siihen oli rakennettu koulukuviot ja muut asiat mukaan, urheilutoimenjohtaja Hilli sanoi MTV3:lle.
Kärpät ilmoitti, että se aikoo pitää kiinni sopimuksesta ja selvittää asian SM-liigalla, Jääkiekkoliitolla sekä pelaajayhdistyksellä. Kärppien näkemys oli tämä. Vuonna 2007 tehtiin 4 vuoden pelaajasopimus, jonka ehtoja on noudatettu. Liigaotteluita varten tehtiin 5 ottelun vakuutussopimus, joka ei kumonnut aiempaa perussopimusta. Kärpät on halunnut parantaa sopimuksen taloudellisia ehtoja huomattavasti pelaajan nopean kehityksen mukaisesti, mutta Granlundin leiri ei ole suostunut keskustelemaan. Alkuperäinen sopimus on edelleen voimassa vuoteen 2011. Granlundin leirin näkemys oli tämä. Vuoden 2007 sopimus ei ollut työsopimus. Liigaotteluita varten tehtiin 5 ottelun vakuutussopimus, jossa ei ollut alaikäisen pelaajan huoltajan allekirjoitusta. Kärpät oli jälkikäteen laajentanut tämän 5 ottelun vakuutussopimuksen 2 vuoden pelaajasopimukseksi. Kaikki sopimukset on irtisanottu vedoten niiden kohtuuttomuuteen ja Granlundille neuvoteltiin oikea liigasopimus IFK:hon vapaana pelaajana. Jopa suomalaisen jääkiekon mahtimies, Jääkiekkoliiton puheenjohtaja Kalervo Kummola hälytettiin kohun keskelle. Agentti Larvan mukaan Kummola oli soittanut hänelle Kärppien pyynnöstä. Ilkka hei, se poika pysyy Oulussa. Kuulitko mitä mä sanoin? Se poika pysyy Oulussa ja sillä selvä, Kummola oli sanonut. Larvan mukaan hän oli antanut puhelimensa Granlundille. En mä pelaa enää Kärpissä, Granlund oli vastannut. SM-liiga ilmoitti, että sen mielestä Granlundilla oli sopimus Kärppien kanssa vuoden 2011 huhtikuun loppuun. Näkemystä tavallaan tuki se, että Granlund pelasi kauden 2008-2009 loppuun Kärppien junioreissa. Kalevan mukaan tähän vaikutti Jääkiekkoliitto, joka pelkäsi, että alle 18-vuotiaiden MM-kisojen tähtipelaaja joutuisi olemaan sivussa koko kevään. Viimeinen osapuoli eli IFK ilmoitti, että heidän tietojensa mukaan Granlund oli sopimukseton pelaaja ja liittyi joukkueeseen kesäkuun alussa. Näin myös tapahtui ja Granlund perheineen muutti Helsinkiin. Keskellä kesää hän haastoi Kärpät oikeuteen päästäkseen lopullisesti eroon vuoden 2007 sopimuksesta. Jopa työoikeuden professorin mielestä tapaus oli epäselvä. Sopimus oli pätevä, mutta ei suoranaisesti työsopimus. Ennen liigadebyyttiä tehdyssä sopimuksessa taas ei ollut huoltajan allekirjoitusta, jolloin huoltaja voisi purkaa sopimuksen niin halutessaan. Asia ei lopulta koskaan käsitelty oikeudessa. Elokuun lopussa Granlund perui kanteensa, kun Kärpät ja IFK neuvottelivat keskenään sopimuksen Granlundin siirtymisestä Helsinkiin. Sovinnon sisältö sovittiin salassa pidettäväksi. Sanomalehti Kalevan mukaan IFK joutui kuitenkin maksamaan Kärpille huomattavan korvauksen sopimuksen purkamisesta. Granlundin tapaus on yksi pahamaineisimmista nuoren pelaajan siirroista SM-liigan historiassa. Kärpät menetti juniorityönsä jalokiven, ehkä parhaan pelaajansa koskaan. Spekulaation tasolle jää, syntyykö Granlundin IFK-sopimus todellakin vasta juuri ennen sen julkistamista. IFK:lle ja Granlundille tapaus oli jättipotti. Granlund on myöhemmin kertonut, että Kärppien mukaan hän olisi pelannut valtaosan seuraavastakin kaudesta A-junioreissa. IFK puolestaan oli luvannut paikan 2 kärkiketjusta liigassa. Niissä hän myös pelasi heti seuraavalla kaudella ja teki 43 ottelussa 40 pistettä. Tuntuu siis käsittämättömältä, että Kärpät todella olisi halunnut haudata hänet junioreihin. Minnesota Wild varasi Granlundin numerolla 9 ja keväällä 2011 Granlund johdatti IFK Suomen mestaruuteen sekä Suomen maailman mestaruuteen. Todennäköisesti IFK sai mahdollisen Kärpille maksamansa korvauksen ajan myötä moninkertaisesti takaisin, kun Granlundista tuli Suomen suosituin urheilija. Vuonna 2012 hän lopulta lähti NHL:ään. Larva puolestaan sai agenttitoiminnan arviointilautakunnalta huomautuksen ja 1500 euron rikemaksun toimittuaan agenttitoiminnan tapaohjeiden vastaisesti. Hän valitti päätöksestä urheilun oikeusturvalautakuntaan, joka kumosi agenttitoiminnan arviointilautakunnan päätöksen osittain ja määräsi sopivaksi seuraamukseksi huomautuksen. Larva jatkoi Granlundin agenttina tämän vakiinnuttaessa paikkansa NHL-pelaajana.